Kreidel pelaa nyt tosi rohkeasti pallon. Pistääkö puikoista pallon vielä omilleen? Tässä nähdään nyt vielä uudestaan. Nyt on pakko ihan itsekin vähän yrittää skarpata. Gamba antaa paineen. Kyllä, sieltä vipautetaan Oskari Sallisen puikoista pallo omille. Ja... Veikkaus aika tarjoaa kyllä aina jotain mahtavaa, kun pelataan. Yleensä hyvin paljon, mutta tällaisia tilanteita vähän harvemmin.